Juu, olkaa hyvä ja tosiaankin istukaa. Paha. Koska olen saatanan pallovoja. Ja niin, minkäs takia te haluatte meille tänne töihin? Käsittääkseni te teurastatte täällä elukoita. Niin no, me olemme lihan jalostamo. Lihaa. Niin. Niin. Minä olen teurastanut paljon elukoita, pannut ne lihoiksi. Tehän roikutatte täällä kuolleita elukoita. Pää alaspäin, eikö vain? Juu, no siis kyllähän lihaa riiputetaan. Roikutetaan lihaa. Niin, kyllä. Raakaa lihaa. Minä tykkään itsekin roikkua pää alaspäin. Ahaa. Minulla on lemmikkilepakko kotonani kellarissa, reijässä, missä asun, pimeässä reijässä. Mitä? Te asutte pimeässä reijässä?